No mutta hei, ja tervetuloa eeppiselle roadtripille Norjaan. Tällä reissulla näemme paljon, syömme vaarallisesti, ajamme tuhansia kilometrejä kuin meitä vainottaisiin ja nukumme vasta haudassa. Jotta katselukokemuksesi olisi mahdollisimman autenttinen, voit esipuuduttaa takapuolesi istumalla appivanhemmat sylissä ohuen koristetyynyn päällä. Voit pistellä itsesi nokkosilla, nauttia lämmintä alkoholitonta olutta haistellen broileripyöryköiden pakkauskaasuja. Hyi! Automme renkaat nuolee asfalttia, kun muurahaiskaru kuumaa kinusta. No niin, ei muuta kuin nokka kohti pohjoista, kanavatilaukseen ja brum brum. Matka on alkanut. Lähdetään painaan kohti Poijalaa, josta Valkeakoskelle, josta sitten kohti Norjaa. Kamera! Lavalo! Action! Joo, mutta ei mitään. Tästä me lähdetään tuppaan. Se on Valkeakoski ensimmäinen piste ja katsotaan seuraavan kerran Norjassa puoli minuuttia ja sitten helvetin väsyneenä kotiin. Rolssi! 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 Jyväskylä, Spanmålsby. Spanmålsby. Jimi on No niin. Terveisiä tätä kärkkäisiltä. Täällä ollaan tutustumassa miesten muotiin. Mä ostin kuulolaitteen väliset sandaalit. Ja Nimi osti hattu ja hatun tästä tämmöisen. Ai et on hauskaa, kyllä on huvittavaa. Näitä vähän sivulta. Mä oon pistänyt R:n tohon L:n tilalle tässä hatussa. Mikä saatana on, että lakki maksaa 35 €, joka näyttää tältä? Satanan nurmikot värinen sisällä. Mutta tommonen, niin mä hirvestän sua. Viitasaari, Uudön. Uudön. Mikä helvetti täällä haittaa? No niin. Terve, Hompsi, taas. Tultiin katsoa, onko se sama jätkä tällä kakkalla vielä, mitkä oli viime reissulla. Oltiin sillä edellisellä reissulla, me käytiin Kummisodan jäljillä, niin tultiin tänne aamupalalle, niin tänä mies veti pökäleet pisuaariin, niin tultiin nyt kattoon, että onko se homma kesken? Ei ole pökäleitä pisuaarissa, homma ei ole kesken. Eksynyt. Lammas pyörii. Onko sä oikeesti vittu noin kuja? eipä tässä maailmassa paljon mukavampia kokemuksia ole, kun mennä juuri väännetyn hunituoreen paskan niin sijoittaneen herrasmiehen jälkeen vessaan. Oli raikas kokemus. Oliko se valmiin lämmin sen rinkula? Lämmin ja sillä äijällä oli niinku samalla lailla korvat luimassa kuin koirilla, kun se tuli pois sieltä. Se oli... Kato miten pikkareskiä maisemaa, oi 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 oi. Ai! Turhattava reissu. On ihan paremmin näin, vaikka vuosia kuluu, niin reissujen laatu pysyy yhtä rauhallisena. Mutta kahvia hyvä pärinä. Kahvia otettiin kuitenkin ja kohta on pärinä päällä. Taas. On jo. Kemi ja risteys Rolloon. Joku rollo pyörii tänne, se on aivan perinen. Ei, onks täällä lattialla joku rollo? Ei jotain rollo tänne lattialle. Ei, täällä on käännetty rollo täällä lattialla. Mä untoin, että et lähtenyt mukaan, sä olisit hypännyt saatana jo tossa Apauttieralla Oulun kohdalla. Helvetti! Mä luulen, että päältä ajattava ruohonleikkuri olisi muuttunut alta istuttavaksi sun tapauksessa. Sä olisit mennyt mieluummin hitaasti sinne 100 terien väliin, kun istunut tässä autossa. Siellä on jollain ruotsalaisillakin mennyt. Urrilla on auto, paskan buu! Ei mielekään hyvässä kunnossa tää. Haparanda. Tarviiko tämäkin nyt kääntää? Shuttanokso. Täällä paistaa saatana... Jimi pelkää ruotsia, Jimi pelkää... Pelkään. Sanonko minkälaisia? Siellä se on.
Me käytiin Rollsissa, mutta nyt me mennään katsomaan Ruotsin Rollsi. Moikka. Tulin syömään, pistään tänne ensin pippuri ja saadaan nämä 2 hampurilaista ja ranskalaista timittyä, niin me saadaan lisää kahvia. Tästä ei vaan muistella siinä vaiheessa, kun joutuu menee heseetti. Hoidaat se. Meillä vaihto kuski. Imi haluaa jälkiruokaisen oluen, niin, niin tuotaan se hänelle ja soi sen mulle aikaisemmin siis useita tunteja aikaisemmin, niin Vartti sitten. Ja se ei ollut olut, kun se oli ihan viina. Se oli kyllä ihan viina. Taiset vähän viekin viinalle, mutta... Ja vähän, no sehän on parannut sitä edellistä, kun hän saatana. Mutta myöskin pikkasen sipulille, niin eikö se ole? Joo, ja avokadolle ja mille mulle tahdon. Mutta Maxin avokadon joku chicken burgeri oli kyllä ihan kiva kokemus. Kaikilla meillä oli ihan mukavaa. Meillä tulee mielenkiintoinen pierukisa tässä kohta, joten stay tuned. Kohta ratisee. Näin se on. Aika pittoreskia meininkiä siellä Lapin aurinkonuoleen Poskea Lapissa käytiin. Ja siellä menee Tornionjoki meidän vasemmalla puolella. Äänetaan, onko nyt 11-12 tuntia, kun tässä nyt mennään? Me ollaan tuossa ensi vuorokauden puolella ollaan jo ihan eri maisemissa. Katsotaan. Eri maissa. Hei! Moi! Me nyt ajateltiin sitten yhdeltä istumalta tuupata tonne Seniaan asti sitten. Tai vähintään Norjan puolelle. Niin me lähdetään tässä nyt lähestytään aika kaunissa maisemissa. Saadaan prosentti Suomesta tätä tietä on ihan niin kuin näkemisen arvosta, mutta te mitä on, niin ne on kyllä tosi näkemisen arvoisia. Ne on kyllä kivan näköistä paikkaa. Mukavaa matalaa koivua ja kaunista kansallismaisemaa. Kattokaa vaikka kansallismaisemaa tuolla jossain takana. Täällä sitä menee jos Kilpisjärvi ja siinähän se lukee. 130 kilsaa Kilpissä. Jep. Näin siinä seisoo ja... Näytäpä kansallismaisemaa. Kansallismaisemaa löytyy täältä. Tätä on ollut. Täällä on kyllä kansallismaisemaa. Katso. Morjes. Siellä kukkelit kutittelee toisiaan. Kilpisjärvi. Turtles Lake. Tietenkään kukaan mikä tuossa eessä monen pilkkuu. Te ette usko Mallo. Ei kun tuolla. Eikö se on Kilpisjärven mahtava saana? Kello on 4 tosiaan. Tänään on auringon nousu ja auringonlaskut. Sitten täällä eletään kuin pellossa. Ja se taksi ilmatteeksi sitä pellosta Oulun ajella. Taida pistää 20 vitun. Taisi olla jossain kohtaa 30kin astetta lämmintä. Täällä on puhuttu 10. Ja siinä se on. Kunnon pökälevä poro. Tai sit se oli tää ja... Mä todella ei kuulosti hyvä. Kato tää kävelee kyllä. Joskus on pakko mennä, kun lähellä sydäntä tiljata kopla on syvällä. Joskus on pakko mennä, kun lähellä sydäntä tiljata kopla on syvällä. Joskus on kai pakko mennä, kun on taskussa votu sekä paska lentää suoraan sinne tuulettimen pilun koplalla votua ja huulet imee. Joskus on kai pakko mennä, kun on taskussa votu sekä paska lentää suoraan sinne tuulettimen pilun koplalla votua ja huulet imee. Kumit, potut, setelit, mukavasti tää eteli. Kunnon kumit, potut, setelit, kuka vastaa tästä metelistä? Joo, nyt rupeaa ihan oikeasti päässä vähän humiseen. Me ollaan menossa sinne Senian saarelle katsomaan, vai sä kutsaako saareksi? No jonkinnäköinen lärpäke, se on joku Vahteralehden muotoinen möppi. Mennään katsomaan, saataisiko sinne meille väsyneille matkaajille painaa jotain puonoa vasten joukuttautua hitaasti ikiuneen, koska tää on ihan viimeinen reissu kyllä perkele tämmöstä rynkytystä ei vanhat keskikestyvät miehet tällaiseen pysty. Vaikka meidän nimillä on parempi vuosimalli, mutta enemmän perkele kilometrejä. Kattokaa nyt. Siellä se ajaa. Kibostad Snöböthävne. Senja, Norja.
Saavuimme Senian saarelle. Kello on jotain, en edes vittu tiedä. Paljon se on? Kello on 7:10. Ollaan nyt jossain hiton mikä tää nyt on? Veneparkissa maksettiin 5 € siitä, että ei saada virtaa tosta pömpelistä ja nyt erittäin huonossa asennossa nautimme ainoasta muutaman tunnin yöunista ja sitten me lähdetään vähän selvinneellä järkeen palaneilla aivoilla niin kuin etsimään oikeita yösiä, mutta nyt ei enää toiminut aivot, oli pakko mennä nukkuun, mutta en tiedä tuleeko siitäkään mitään, ei varmaan tule kyllä, mutta voi veljet. Missä lienit? Huhhuh. Mitä? Hotelli Finnsnes. Kervaperseeltiin. Jänistettiin. Sä oot tässä autossa nukkunut. Ei pystynyt makaamaan siellä autossa. Tultiin lähimpään hotellia ja lyötiin nippuvitytölle nokkeja käteen ja sanottiin, että apua. Apua. Nyt tarvitsisi vähän nukkua. Perkeys. Onko nyt sen aika sitten? On niin helvetit sen aina. No niin, on tässä se kello 7 ja... Joo, vois vartin päästä edetä. Eikö me vartin päästä noista päivät? Mites aamu on alkanut? Mä oon alkanut noin 4 tunnin raavokkaalla vähän sillä yöunilla ja sitten lähdettiin etsimään vähän ruokaa ja yritettiin käydä aivopöhynässä sitten etsimässä jotain paikallisesta City Marketista, mutta mentiin sitten BK:hon syömään. Nyt ollaan patat sekaisin, istutaan täällä hotellihuoneessa ja piirretään musiikkivideo, mikä pitäisi muutaman tunnin sisään kuvata tuolla vuorilla ja tapahtuu vissiin tänne. Joo, täällä on vaikka mitä hyviä repäysiä, mutta nyt myös vuorikohtauksissa olla vielä, mutta kirjoitetaan alkuperäistä kuvakäsikirjoitusta, että pysytään kartalla, että meidän aivot pysyy kartalla tässä näin, mutta on kyllä upea prosessi tehdä puoli minuuttia eeppistä kuvaa siinä nähden, että moninkertainen budjetti lyhyimmille sekunneille, mitä me ollaan käytetty sen yhteenkään meidän video ikinä. Yhteensä. Tämän reissun tarkoitus ei siis suinkaan ollut tehdä matkailudokumenttia, vaan kuvata puolen minuutin kohtaus tulevaan musiikkivideoon. Tilaa kanava. Kannusta tyhmyyttä. Espresso, cappuccino, ammu, tänään ajetaan vuorilla nopeasti ja tasaisen. Se on outo juttu, että jos mikä tahansa neste, missä on jotain aktivoivaa vaikutusta, niin se pitää ruveta kieltämään tuolta jätkältä. Se otti espresso vahingossa cappuccinon pohjalla ja se rupeaa lähteä leijuun toisen hellehattu päästä ja sen pitäisi olla kuskina tässä nautiskellaan askelia kohti surkuvauksia ja ollaan petollisia itsellemme siitä, että mihin me ollaan ryhdytty, niin vedetään kahvilla päät sumeeksi tai kirkkaaksi. Lähdetään kuvailemaan. Ai, rellu tuli rellu. Kyllä se tuli. Ollaan menossa ilmeisesti, en mä tiedä onko se tämä vuori. Katsoin, että onpas hieno, kun siinä on tämmönen hattara ympärillä, mutta toisaalta sitten taas, nähdäänkö me tuolla helvetin hernerokasmussa kuvata mitään, niin se tietenkin vähän kyseenalaistaa, mutta toisaalta ei kukaan halua hyvää reissuvideoa, ei kukaan halua hyvää tarinaa, niin mä luulen, että tää kuvataan Jimin kellarissa jälkituotantona green screenillä ja semmoista hauska tarinaa ottamalla ollut, että lähdetään tänne asti kuvaa hirveällä vaivalla ja painetaan musiikkivideo kellarissa. Eikä tässä mitään vaivaa ollut. Ei tästä mitään vaivaa ollut, muuta kuin kaikille läheisille. Hetkinen, hyvä. Tadaa! Hei jumalauta. Mitä tämä tarkoittaa? Herran Jumala, mikä toi on? Herran Jumala, missä Mikä toi siirtolohkarit tossa möllöttää? No kai me ton verran peruuttaa osata. Ton verran pitää peruuttaa osaa. Mä en osaa perustaa vieläkään mun Akuankan tilausta, mutta tulee tekniikankin maailma 3 eri nimellä. Joni, Ville ja Richard. Joo, Jonille, Villelle ja Richardille tulee omat tekniikan maailma. Hei. Hei vittuun siitä. Se Jonsku tulla tussuttaa, saatana.
Tiedä mihinkä se lähti. Se sanoi, että se lähtee johonkin. Kai nyt vittu. No nyt Pertsan päähän porukka katteli vähän pitkä. No miltä se reissu maistui niinku muuten? Kyllä. Muista triatlonisti tulee. Ois. Alkoholisti susta. On jo. Melkoista on. Happoreisi. Jätit mut tänne näiden satana Pelottiks? ihmishampaat varustettujen pienten papukaijojen syötäväksi. Sanoin, että tappakaa se. Mestat löydetty. Kohta ruvetaan piiputtaa. Hep hop. Arvakkaa mitä tapahtuu. Ei arvannut. Kaverin puolesta lähdin tiedustelemaan, että saako teistä kukaan pistänyt Norjan puolella leopardilekkinsiä jalkaa. Tuskipa vain, tuskipa vain. Tuskipa vain, tuskipa vain. Vain tytöt osaa laulaa, soitti kaunis silainen, kantaa karvaan sävelen. Vain tytöt osaa laulaa, vaikka sanoja ymmärrä en niitä kuulla tarvitsen. Vain tytöt osaa laulaa, lavan äärellä kuuntelen, et huomioin vaikka kuuntelen. Vain tytöt osaa laulaa, Laitettiin musiikkivideo purkkiin ja se piti olla vartihomma ja se ei ollut kyllä sitä. Juu, loppu ikään kuin päivä kesken ja huomenna jatkamme näissä samoissa merkeissä, koska on tää nyt vittu kivaa ja eikä yhtään rankkaa ja Jonikin on muistanut syödä, eikö sokki? Sähän oot tunnettanut niistä miehistä, jotka ton nälän kestää niinku. Mä oon todella hyvä ja mua ei ärsytä yhtään mikään. Se on luojan lykky, että mä oon lehmähermonen mies, kun sattuu vattaan ja kaikki painaa ja ei saatu sitä mitä tarvittiin. Noniin, tällä lailla. Tällä sitten huomiseen. Hei. Hei hei. Me ei tiedetty, että nämä norjalaiset linnut ei ymmärrä suomalaisia lentokoneita ja meidän droneen vastaan hyökättiin. Me ei voitu kuvata, kun linnut hyökkää. Eli silloin, kun se oli varmaan jonkun 300 metrin korkeudesta merenpinnasta. Ei uskallettu lentää, kun Pääskynen sanoi, että nyt tulee Göniin. Ja sitten me jouduttiin odottelemaan ja Mäkäräisiä ja vittu vaikka mitä se. hypotermia. Yhtäkkiä lämpötila tippui 13. Mä en huomannut yhtään. Mä olin siellä teepaita päällä. Jimi sanoi, että nyt on melkoisen kylmä, mutta mä olin sen verran hermona, että eihän mulla kylmä tullut. Mutta nyt kun huomaa, niin ei mulla kaulassa hirveästi tuntoa. Mutta iloitkaa siellä kotisohvalla juustonäksynen sorminen sillä oranssilla talmalla sotkette kaukosäätimiä, niin me suretaan täällä videoita, joita kukaan ei meidän toivo tekemään. Kyllä. Se on muuten näin. Ei, mutta ihan vaan sitä yhdestä ihmisvihasta, niin kiitos kun seurasit. Onpa keskinkertainen ohjelma, mutta katsotaan nyt loppuun myötähäpeästä. Jos säkin oot päässyt tänne asti, niin tilaa kanava ja paina peukkua. Hävetään yhdessä. Älä mene, Jimi. Löytyy täältä. Muistaakseni mä olin aika Väärä. Lapsen ääni kuuluu ja menee sinne sille. Kotonen olo. Olin aika humalassa, kun mä tulin tänne viimeksi. Silloin ikävä omia muksuja, niin halusin heti, kun se kuuli lapsen ääni, ja se meni heti siihen. Täytyy silloin mennä, mistä se kuuluu. Mukava, kun pääsitte tulemaan. Niin me tarvitaan nyt tämmöinen survasen nopeat kaljat ja isot määrä kinkkua naamaan. Vai mitä? Me mennään vetää rynnäkkökännit ja sitten me tullaan nukkuun ja jatketaan huomenna perkeleesti vittu Trone-kuvauksia, koska se on niin vittu hauska. Juodaan limska ja mennään nukkumaan. Juodaan sekin puoliksi, ei mulla ole rahaakaan. Niin... Meillä on yksi raha. Mä tiputin toisen. Fjordguard, Seklavuori. Niin samalle mukaan. Näin se on. Tästä se lähtee. Juokses tonne ylös ottaa musta kuva ja tuut takaisin tuon Ronen kanssa, niin tuut. Joo. Ota nää kaikki hommat. No ei mitään hätää. Se on joku mukava asento, niin mä lähden nyt. Tää on tästä nousua ja laskua tää meidän elämä. Ja nyt se on tällä hetkellä nousua ja ollaan tultu jo ihan uskottava matka tuolta. Täällä ei paljon tasasta ole. Ei. Tälleen pakko sanoa, että tällaisena kuntourheilijana niin
on tää melkoinen suoritus, varsinkin esiintymisfarkut jalassa. Olisiko ehkä kannattanut harkita, lähteekö puolissa tamineissa tänne, mutta tällaista tää niin kuin on. Ei se sitten varmaan se kulma sieltä oikein toteudu, mutta on tää tällaisessa Pellehermannin kengissä läpsyttely kyllä melkoista hommaa, sanon minä. Joo. Mutta eiköhän me pojat jatketaan niin kohta tähän tulee Niagara, nimittäin meikäisen naamahikimäärästä päätellen, niin siellä tulee tulva tuolla alakylässä, mikä tuolla alla on. Ei mitään. Joo, ja tässä on paarmojakin niin paljon, että nyt läksestä. Lamps. Mennään. Päivää. Olemme Kalliolla Kukkuloilla. Tehdäänpä semmoinen ajo tässä näin teille näytille, että minä ojennän tämän kameran Jimille ja Jimi jatkaa puolta kaarta tonne päin. Otetaan tästä. Sitten mä näytän teille, lukaapa ystävät, rakkaat kattola. Nyt tää hiukan korkealla olla. Näkyykö se korkeusero yhtään? Tää on nimittäin kyllä vähän niin kuin kylmää katsoa. Tuolla joku, en tiedä näkyykö, mutta mä en tuolla lähemmäksi tuota reunaa mene, koska toikin oli jo vähän liian lähellä. Tämä on ihan hirvittävää. Ja mä väitän, että kun tänne tulee musiikkivideoa tekemään, niin kannattaa ottaa huomioon, että ei ole hissiä ja toi kitaralaukku selässä. Niin... Otapa Jimi kitaraa ja sinne vedetään yksi mandoliinimies tässä. Hei ystävä pyyhi kyynelee, aivan turhaan niitä tee. Minä mandoliinin rinkan päällä saan kulkemaan, kyllä muistan sinutkin. Mun mandoliinin nimes kirjoitin. Maljan sulle jossain juon. Nyt se maljet on kyllä loppunut. Jotain jännää sulle tuon. Minä vuorin maapulloon laittaa voin tietenkin. Taikka vettä Atlannin. Et sulle tuon kun saavun takaisin. No niin, nyt me ollaan saatu musiikkivideo purkkiin, ainakin me oletetaan niin aika eeppisissä maisemissa. Ja olemme kaikki kohtuu tyytyväisiä. Lähdetään tekemään matkaa, herra. Se oli kyllä Lähdetään, mä voin mennä jälleen, kun mulla on jammerä tässä. Tuolta tultiin. Joo. Tässä sitä taaplataan takaisin tulla matka on räjäyttävämpi reisille. Täällä on mukavia ihmisiä. Me ollaan saatu Norjassa enemmän tilaajia kuin Suomessa koskaan. Joo. Ihmiset tulee juttelemaan ja jopa tykkää meistä. Kyllä tämä on vähän ärsyttävää, mutta jostain syystä Jimistä ne tykkää, niin ei varmaan oikeasti ymmärrä yhtään sanaa suomea. Joo, kun mä en puhu niille mitään, niin se varmaan johtuu siitä. Niin, se on totta. Mä puhun niille kaiken. Mä huomaan. Anteeksi vaan kaikki tutut, jotka on luottanut muun salaisuuksille, niin mä kerron niille kaiken. Kyllä. Joo, mutta kyllä nyt helpottunut olo. Oli eilen kyllä rankka paikka lähteä leukarinnassa kuvauksista, jota useita tunteja tehtiin isolla vaivalla huomataksemme, että ei tämä nyt toimi. Meillä on nyttenkään niin katsottu kyllä kaikkia materiaaleja, koska tuolla vaan yksinkertaisesti on sellainen homma, että muutkin ihmiset jostain syystä haluaa päästä tälle paikalle, mutta suositellaan Seklavuori tuolla, Hesten tuolla ja tässä on Hestenin näköiset kaverit. Niiden välissä olevat asiat. Cowboyt. Ei niin paha ole enää. Me näytetään teille vähän maisemia välillä. Meidän naamat on kyllä kyllästymiseen asti nähty. Näytä vielä sun naamani. Näytä vielä kerran mun naamani. Kato sitä. On tässä. Tossa se on. Tommonen naama. Tällaista saa naamaa tuutta sille saamaan. Moro. Moro. Nyt on erikoista retkivarma. Jai, tää et ole vaan nähnyt kunnon retkeilijät. No, farkut ja perukki ja kitara pitää olla. No, musiikkivideo pitää tehdä tuolla välissä, että saadaan lippu korkealle taas Suomessa. Hyvää matkaa.
Jos vaikka jompikumpi kaatuu, niin oi, ja siinähän se meinasi tullakin, niin saadaan sitten materiaalia. Se on huono keskittyä. Noin. Oleellisimpaan, kun Mikä kaatuu? kävin kaatuu, tuli vähän liukasta kiveä. Ei näytä kyllä tämmöisiä lippaskenkiä kyllä tähän tehty. Tulla Lidlin släpäreillä ja kululaitteen värisellä tossulla. Olisi pitänyt tulla niin. Talvella kun olisi pulkka ja tulisi tänne, niin Olisi kyllä häntä sitten suussa aika nopeasti. tämä näyttää kyllä niin tyhmältä. Hyvä. Pidä Sassu! Okei, mouki. Hoi! Ei se liian... Se oli virkistävä. Jes. Ai jos se houkutti kyllä, mä haluan niin kovaa uimaan, että ei tosikaan. Ei tosikaan. Monenlaista uimaa haluajaa kyllä. Monenlaista uimaa haluajaa. Oho. On tällaista bitcoin-puut. Bitcoiset puut. Saadaan nähdä tapahtumarikasta toimintaa videolla, kun Jimi rupeaa painamaan kaasua. Sä oot kaasun painajainen. Sä oot mun paine. Eihän suusi luo, kun rupea härryttää. Ei suuta. Ja harmittaa kyllä kovasti. Jimi keksi, että oltais voitu olla Kurahaara-veljekset siellä vuorolla, niin lauletaan se nyt. Silivati seila ja supituaa, me ollaan Kurahaara-veljekset. Meni muuten johonkin ihan pikasuuntaan toi vesi. Oliko se toijalalaista sadevettä, se juoksee ylöspäin? Jimillä on mennyt ylä- ja ala- ja sivuvaistot sekaisin täällä. Täällä on niin paljon kaikennäköisiä suuntimoita, että nyt täytyy keskittyä ajamiseen. Mä en ole mikään rallikuski. Saadaan me tonne ajaa tosta noin. Ei sitä sinne neuvoa. Niin sitä sillan läpi vai? Joo. Niin se ainakin sanoo. Vesiputouksen perässä lähdettiin jonnekin reitille. Vesiputous on nyt varmaan 1 kilometriä jo tuolla takana, mutta me ollaan nyt 1 kilometriä täällä eessä. Ollaan tällainen perinteinen nyrkka. Mentiin niin vitun kapiaa siltaa tossa, että jos... Pistän tän tänne katolle tän kameran, mulla on tää kolmijalka. Aatana tästä me ollaan muuten vallan kolkialla jo. Ruvetaan nousseen. Vähän sieltä. Kellekään me mennään? Täällä on joku Testetään. unisormettaja tilannut meidät tänne kräplättäväksi. Testetään neuvoa nyt kuitenkin. Takaa nyt. Toimit. Tälläkin voi elää. Missähän me ollaan? Ljudvejenin tiellä jossain vitun... Ljudvejenin tiellä jossain kansallispuistossa. Jonkun Ljudvejen. Arctic Circle Center. Se nuki, että miekka rantaa. Jätin lapset kotiin, kuka vastuun kantaa. Terveisiä vaan kotiin. Terveisiä kotiin. Terveisiä Joni sedältäkin. Näitä on koko ajan tämmöstä, mä tiedän, mutta tuolla on 7 vesiputousta tuolla möykkäleen vieressä. 7! Miettikää, Helsingissä on joku 3. En mä kyllä niitä laskenut. Toivottavasti joku ei jaksa laskea niitä. Me ei tehdä virheitä, ei elämässä, eikä matkailulogeissa. Tuollakin on vesiputous. Tää menee jo vittuilupiikkiin kyllä, että norjalaiset vois vähän rauhoittua. Breivik. Bjerkvik. Bjerkvik, juu. Tässä on paikallinen liikenneympyrä. Aravuopmi. Tuossa on Reema. Haluatko sinä käydä ostelemassa? Ne ostelee. Meillä on reykkiä pudu. Lauta. Pähkinöitä. Ei. Pähkinöitä. Ei. Kato. Nenä haistu. Kato. Se vie aina olutosastolle tuossa nenässä. Mä ottaisin jotain softdrinkkiä. Ai. Terveisiä Kimmolle. Narvik. E10. King Kong Olavintie. Norja. Tiedätkö se missä me ollaan? King Kong Olavis Road. Ei Venäjä. Ollaan Venäjä. Jugoslavia. Ja tässä on Inorge lukee. Tarkoittaako se sitä, että me ollaan Ruotsissa? Ja täällä on joku tämmönen Toisen maailmansodan aikainen vankileiri. jugoslavilainen vankileiri. Jaa.
Tuolla on jotain jugoslavilaista bunkkeria. No ei toi mikään Tornionjoki oo! Ei toi kyllä mikään Tornionjoki ole! Näin on, mennäänpä katsomaan vielä toi silta. Siis toi. Me voidaan jump-katata tästä sinne. Kato näin. Miksi? Vai hypätäänkö? No helppoa se on. Ei mitään. Tässä se nyt on sitten Los Vuoristapuro. Kyllä vähän hotsittaa sinä huljutteleen kyllä. Se virtaa vähän liikaa kyllä. Tuossa keskijuoksulla varmaan vois, mutta tässä on vähän tuhma. Tässä on vähän tuhma. Laitetaan menet. Nonni. Tätä norjalaista mökkikulttuuria nyt ihmeteltiin verrattuna Suomeen. Mä en tiedä, että näettekö te näitä, mutta tää näyttää enemmän siltä näin mökkien kokojen ja sijoittelun mukaan, että joku on humalassa heitellyt monopolinappuloita mettää riidan jälkeen, kun on hävinnyt. Se kettu! Se kettu. Saavumme Ruotsiin. Nu ska vi gå på Kikkelskogen. Kikkelskogen. Olemme jossain E10 varrella etsimässä pesupaikkaa. Ruotsin Lappi. Ei niin hyvä kuin alkuperäinen, mutta ihan ok. Se tuntuu tänne asti kylmää. Enemmän raikasta kuin monon tiellä. Tiet. Oliko se kylmää sun mielestä? Erinomaisen kylmä. Musta suosittelen kyllä. Aivan ihana kokemus. Ai, seuraava tuntematon potilas käy kastautumassa raikkaassa Vuoristopurossa. Täällä on 18 kilometrin tämmönen tietyömaa ja painetaan täällä kiimaliiterin perässä. Tässä Jimin kanssa mietittiin, että oltaisiin tilattu verkkokaupasta tähän tämmönen elokuvatykki ja painettu pornoa tuohon liiterin takapaksiin. No niin, joo, peace out, testicolors fam, täällä me ollaan. En mä edes pysty toinen edes vitsille. Olemme tällä hetkellä missä me ollaan? Jällivaaran. Me mentiin alapäin ohi äsken ja sitten me hihiteltiin, kun aikuiset miehet sitä. Tuossa äsken nautanen luki. Ja mä tiedän, että nyt kun täällä olisi naisihmisiä mukana, ne vois sanoa, että niin, tän takia pitää olla suunnitelmia, ettei tässä näin käy. Hei poro. Jimi löysi meille leiripaikan. Minä katson. Äiti vähän kattelee. Kumituskarhut tulee. 11 astetta sortsit ja hiaton ei ole tämä. Tässä avaimet pois täältä. Se tänne kummituskarhun mahmu. En olisi kyllä uskonut, mutta kyllä se piru viekäynti löysi meille tämän 67 tunnin etsimisen jälkeen leiripaikan. Tämä on seuraava Buudumjärvi. Saadaan kylkeä puukosta. No kyllä semmonen juttu, että nyt pistää vähän pitkää housua ja teltta pystyyn. Täällä on aika paljon huttu siihen. Säkkiä se. Tästä lähtee patja tänne sisälle. Katsoja varmaan huomaa, niin täällä huutaa vähän virtaa. Joo. Meillä on siihenkin lääke, niin saadaan tänne purolle jotain pärinää. Käy ja ryyppyä ja soimaa ja saatana kun säikä. No niin. Täällä sitä viimeisiä viedään patjan täytössä. Kyllä. Siellä on aika mukava pötkätellä ja 11 astetta näytti olevan lämpötila. Hyvinkin siedettävä. Eivät tätä mihinkään muuhun tarvita muuta kuin siihen, että pitää vetää ääntä, että pysyy karhut loitolla. Niin kato, kun tää on ihmisten paikka. Nyt oli semmonen ikävä ongelma, kun pistettiin vähän juomaa tonne kylmentyy, niin toi niin lämmin toi vesi, että taitaa vaan lämmitä. Se on sitten nyt... Tämä hotelliyö maksaa vaiva.
Tämä maksaa vaivan kyllä. Huomenna vedetäänkin sitten 16 pippuripiiriä. Niin me tehdään. Säästettiin just aika montaasti. Kyllä. Sen verran säästettiin. Ei mitään. No niin, nyt ollaan kyllä kripsissä. Ollaan syvällä ja synkässä. Mutta hei. Kaippis. Ei vainis. Ei kun miten niin ei vainis. Ihan oikeesti mä se oluesta nauti karhumaisesti. Joo, nyt Jällivaaran metsissä. Täällä ei ole muuten rikekebappialaa missään mailla halmeella. Mahdollisesti. Kannattaa tulla katsomaan. Mielenkiintoisen makuinen tää. Jos vaikka löytyy jotain. Eikö sä kerro sitä tarinaa, mitä se karhu tekee? Se karhu tunkee nenänsä perseeseen, kun sä nojaat teltan kulmaa vasten ja sitten vasta kun se nenä on tarpeeksi sulla perseeseen, se rupeaa huutaa ja sitten sulla repee perse. Oho, on kyllä vuolta nyt lähellä sydäntä, kun ollaan nautittu telttaa. Ei saakeli. Mukavaa. Meillä oli tuolla tiimarin makuupussilla viileä nukkua tämä yö. Kaunis aamuhan täällä on. Sitten pääsen mihinkin. Aurinko paistaa ja kusta sata. Sisään menemisen hyvät. Ulos tulemiseen. No nyt on raikas olo. Aika raikas. Tulkaa kokeilemaan nimetöntä Lietenjokea. On nimittäin kokemus. Mutta nyt on kiva olo. Nyt on raikas ja kiva olo. Kyllä mä Jimi suosittelen, jos hammasta puree, niin se ei ole sitä niin paha, mutta alku on järkyttävä. Polttaa tästä alaspäin. Ollaan päästy matkaan tekemään tuolta meidän leiripaikalta. Sieltä pakattiin teltat ja siistittiin alueet ja katsottiin, ettei jätetty kakkaa. No Jimi jätti kakat jälkeen, mutta siis sellaista niinku muuta semmoista niinku rojoa ja rompetta. Sinne jätettiin siistimmäksi paikka, mitä se oli tuliessa. Ja Näistä Ruotsista sen verran, että älkääpä sitten Norjan kävijät tulkottaa Ruotsin kautta. Täällä ei ole mitään nähtävää ja täällä on todella huonot tiet. Täällä on ollut pelkkää tietyömaata joka puolella. Täällä aika vähän paikkoja mihin pysähtyä. Me tultiin siis Kiiruna oli nätti. Kiirunat ja Kebnekaiset oikein kiva. Mut siitä eteenpäin on ollut kyllä ihan mitään sanomatonta ja näkemätöntä. Sitä vihertunnelia, mitä on Suomessa, mutta huonommalla tiellä, niin joo. Ei mikään tulkotteen, niin pysykää kotona. Kää kotiin. Mennäpä kesäkahvilaan. Herra. Hello. Reindeer. Okay, nice. Very nice. I think two reindeers. Two reindeer sandwiches. Thank you. Savuporroa suolasta ravitsemaan. Luppiavaara, Ruotsi. The danger of Luppiavaara. Hieno paikka. Kyllä mä tänne joskus syyspimeällä vois tulla. Ja tuolla tosiaan näkyy ihan kivasti. Me ollaan... Mikä sä sanoit, että tää oli? Loppiavaara tai Luppiavaara. Niin olikin jo. Tarkastetaan geomerkinnöistä. Geokätkien unelma. Mutta tästä pääsee kans. Tuolla ollaan Murkulan päälle. Jätin mökkiä tuolla takana. No parking. Eikö tää suoraan vaan tänne mökille? Mä luulen, että se menee vaan läpi näistä kaikista ja sitten se taas alkaa, että pääsee tämän Luppiavaaran päälle. Mutta tossa ei vitti muutamassa jaloviinassa tätä polkua dallata. Siellä joku painaa menee. Tasainen naputus. Seinää vasten.
Pitäisikö kysyä, pääseekö kuvaan sitä touhua? Mä luulen, että tervetuloa Testicolesin OnlyFans-sivulle, jos päästään. Meillä saattaa kohta ilmestyä semmonen kanava, jos me pääsee kuvaan. Jyystää. Sillä naulataan. Oho, täällä pitääkin ottaa kamerasta vähän kovempaa kiinni. Duula. No. Pyydä. Aha. Aska kova kulma kyllä. Tuolta nämä meidän reissut näyttää sitten. Pääsä leikkaan. Niin on. Tää se totuus sitä. Me tehdään. Mun tulee vähän pieni. Nautita ollenkaan mistään, vaan tehdään tommosta. Olisiko hypättyä tuohon kiinni tässä? Voi Jeesus. Se on Suomi. Suomi ja D. Sverige. Kaikille suomenkielisille. Täytyy sanoa, että... Onneksi ne oleks? Juu. Musta laittaa lapsille jotain terkkuja täältä. Se Karhuvaara on siellä huomenta Suomessa, ei täällä. Mikä tää on? Täällä voi nukkua. Tänne purkattaa joku mennä. Siis tää on joku saatanan perunakellari itse asiassa. Tuolta pääsee ylös. Olisiko tää kuule joku sodanajan punksu? Niin. No tänne läks. Täällä voi olla 10. No tää näyttää valvoa. Joo. Se on joko bunkkeri tai kellari tai molemmat. Täältä se näyttää eestä käsi. Taitaa olla kyllä joku ampumiseen varusteltu systeemi. Täällä on tämmönen lorvi täällä. Mennään luolaan, kun tänne on tultu. No nyt se on siellä luolassa. Ei se oo tää saat. Ahistavassa kulmassa toi pikku lippa tässä. Tässä on kyllä. Mä tuun nyt vähän toista reittiä. Ehkä. Saadaan antaa kaikki hyötykäytöt kiinni tästä tuplakuvauksesta. Vaikuttaako siltä, että sä pääset sitä? Kai täältä aina johonkin päin. No niin. Se perkele kun tiettyyn ikään pääsee, niin käyttää yhtä vitsiä vaan. Pääsee edullisesti. Tekin te hobbit sun Loppiovaara. Tähän menisi kyllä paremmin Super Marion tunnari. Tää on melkoista pomppimista. No niin, hui. Ja kattokaa nyt Lillin lippaskengillä se harjoittaa tätä parkouriansa. Tuolla ylhäällä on Lapland View Hotel. Oi, suotana mun nilkka. Tehdään simmottiset. Mä otan tässä toi. Ja se tie menee ton suuntaisesti, niin nappaa mut kyydiksi. Mä menen tän kanssa, kato jos löydän jotain. Tää oli tämmönen reitti, mitä me paljon autollakin ajetaan, mutta tää oli tämmönen kävelylevy. Tää on oikein hyvä. Mä tuun täältä johonkin ihmeen mökkikylällekaan. Joo, kyllä se tästä mut varmaan sitten poimii. Tai... Se menee tuolla. Tähän se menee, sieltähän se tulee. Voi vitsi. Tekin te hobbitsu aisenkä de kaasua. Mikäs mies se sieltä tulee? Täällä on kyydiä mohit. Halukka travelleri pistää. Jos siinä kiinni takapenkille avaa housut. Yksi matkavinkki vielä tänne voitaisiin sanoa, jos haluatte, niin kommentoikaa siinä alle, niin me pistetään ne GPS-koordinaatit sitä meidän telttapaikasta, koska niitä ei liikaa tuolla ollut. Tuolla Jällivaran tienoilla, että ne on ihan kullanarvoista mestaa. Kaikki niin leiritaluepaikat, niin ihmiset, jotka oikeasti tätä tekee, niin saattaa arvata, oli täynnä ja sitten eihän nyt tohon aikaan saa mitään, niin toi oli aika hyvä mesta, siinä oli mukava puros oli sitten, niin kuin huomasitte, ja sitten siinä oli täydellinen telttapaikka siihen päälle, ja siinä olisi ollut nuotiopaikatkin vielä, jos olisi ollut jotain syötävää. Oli niitä ihan hyvinkin. Löytyi kyllä joo, niin voi ihan vakavissaan pistää, mutta sitä ennen pari vitsiä. Mustalainen ja norjalainen meni
Alanko Lodge, Tornio, Suomi. No niin. Karavaani Järvinen on siirtynyt seuraavalle levähdysetapille. Ollaan tämmöisellä maalaismaisemissa, lähin kauppa 8 kilometriä ja myöskin tämän reissu ehkä toinen maksimissaan. Alkoholijuoma nautitaan nyt tässä, vai mitä Joni? Joo, me mennään lämmittelemään kohta rantasaunaa ja Joni meinasi mennä uimaan taas, sillä on kyllä pikkasen biiraa päässä. Varmasti on lämmintä ja mukavata kukaan. Antaa hänellä virrat. Ja se on. Jep, kyllä kelpaa. Nättiä on kyllä kun missä. Liian pienet pakkoshortsit, enkä sheivaa. Kesä Perkules on sun kesä Herkules. Heitä terkku tänne päin on vähän liian herkku. Yes, ainakin silloin kun paistaa. Häpykarvotuksen ajosta mä aion laistaa. Ohituskaista täällä lohehaju haistaa. Byysä takas jalkan kanssa tiedät ettei paiskaa. Oli ihan laiskaa, anna mosso maistaa. Vaikka tiedä ette saiskaa. Aurinko rasvaa, sillä vittu aurinko rasvaa. LPFS, mitä se meinaa? Liian pien functions, enkä sheivaa. Aurinko rasvaa, sillä vittu aurinko rasvaa. LPFS, mitä se meinaa? Liian pien functions, no demo. Heitännystä löytyy ehkä pääskin. Ei Jeesus. Kyllä mä editissä saa kyllä pitää hauskaa. Ja sitten tätä pätkää näytetään pelkästään sen videossa. Smaggura. Smaggura-aika. Ai vittu, hyvä. Smaggura paistosta kuvaa, koska näin kun lämpiä ikinä. Tässä tätä kuvaa. Tää ei ole hidastettu kuva. Tää on ihan reaaliaika. Ihmisiä. Mun aivosolut ei Apua ihmisiä. kiinni siitä. Siis täällä asuu ihmisiä siitä. Ihmisiä. Se olikin sinä. Onko? Huff. Se oli semmonen sauna. Se oli erittäin mahtava sauna. Kiitos vaan Ylitornio isännälle. Mikä tää paikan nimi oli? Tää oli joku... Joo, me tarkistetaan. Se tulee tarkistukseen, mutta Alanko oli tuo sukunimeltään. Kaikki kunnia hänellä oli pistänyt nuottijapaikat valmiiksi, hyvät saunat ja hyvät tilukset. Kiitos Jaakko. Nyt me keksittiin tähän illan ratoksi yksi sketsi, mikä meidän pitää leikata, koska eihän tässä hommia tarpeeksi ollutkaan ja rentouduttu, joten me nyt mennään tekemään sitä. Niin. Sitä sitten tässä poikain kanssa. Koska muuten tulisi tylsää. Tylsää minuutiksi. Niin. Että olisi kauheeta. Otetaan nyt vielä vähän aikaa. Sen joka epäilee tätä öljien määrää, niin... Kattokaa ton jätkän naamaa. Siellä on 5, 6, 7, 8. Näkyykö se? Oi jessus, kun pistää. Harseeta. This is the reason that you always, and I mean always, wear a peflet. Nyt meillä taitaa olla Kepsissä Kalajoen hiekkasärkät suuntana tässä. Joo, ois jos olisin muistanut laittaa, mutta se on menossa. Me lähdetään sinne nyt kattoo vähän meininkiä. Kello on 10 aamulla ja me lähdetään ettiin vähän aamiaista ja sen semmoista. Mutta meininki on vielä yllättävän hyvä tälle päivälle. On. Ja meille maittaa. Toivottavasti teillekin. Tältä täällä näyttää. Tornio-risteyksessä. Tornio Kilpisjärvi risteyksessä. Joo. Kilpisjärvellä olisi 4,5 vaan pitäisikö Aika nopea käymä. Mä oon kuullut, että se sauna on aivan helvetin mahtava. On kuule. Siinä on Viinamäenmies. No tässä. Vasta tuuleen. Smooth operator. Tyrnävä. Mä tykkään sanoa tyrnävä. Tyrnävä. Wow. Olemme saapuneet Tyrnävällä Smokehouse 229. Tämmönen mesta. Voi veljet. Aamupala on saapunut. Ollaan tosiaan niin kuin sanottu, mikä Smokehouse 229 ja Tyrnävä. tää oli, mikä tää oli, Big Meat Platteri.
Meillä on ilmeisesti savulohta. Savulohta ja sitten briskettiä, ripsiä ja Ripsiä, mutta tuossa on pikkusen pulled porkkiakin pistetty näköjään. kappas. Ne on pistänyt meidän makosan. Mukavia oli. Me ei tilattu pulled porkkia, tuli pulled porkkia lisää. Yllätys oli hyvä. Vinksejä, ranuja. Siinä on semmoinen 0,5 kiloa lihaa, että saattaa olla kohta päät turvoksissa ja semmoinen. Tuosta muuttuu kuuma ilmapallo tuosta meidän Meganesta, kun me piirreskelen se kuplaksi, kun ollaan näin syöty tästä. Mutta nyt on pakko sanoa, että on pojilla hymy herkässä. Ja kauhia nälkä myöskin. Niin no. Joten jääkääpä te nuolemaan näppejänne ja me ruvetaan syömään näitä. Nuolee niitä kanssa. Nuolee niitä näppejä kanssa. Yksi, kaksi, kopla liikkuu, salamana jalalla ja votut kiikkuu. Palava kanava ja bossut hiipuu, jos et pysy mukana se susta riippuu. Nää hommat nippuu, tarvisitko apua, no sitä meiltä tippuu. Tänään vähän krapula, mut eikä silti piippuu. Ei se sua satuta, kun kopla käy sun kimppuun. Lampinsaari. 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 Päivä! Se on silloin kaivoksen aikana kaivettu. Juu! Se on ollut paloautot ottanut sitä. Aivan! Aivan, se on tuollainen reservilampi, niin kuin onko se ihmisten tekemä tuuri? Juu. Mutta nyt se on uimalama. Juu! Sehän on mennyt erittäin hyvää hyötykäyttöä. Nyt on varmaan vesi niinkin lämmintä, että Jimikin uskaltaisi mennä sinne. En välttämättä. Kokeile, onko lämmintä. Teekö kerran? Mukava. Jimi sanoi, että se on kylmää, mutta ei kyllä avoin todista. Kylmää vettä. Kylmää tiesi. Tämä niin tiesi. Ei huono. Ei. Ei huono. Ei yhtään näytä. Eikä tuli sama jätkä sisään. Mennäänkö pois? Hetkinen. Voitko painoa? Tässä kärpäs lätkää tässä. Hieman kuuseen. Tässä on viihdettä. Hauskaa kuvituskuvaa. Verolli parhaimmillaan. Mene vittuun siitä. Jimi kanssa. Ei, kun täällä joku menee vittuun, niin sanot siinä. Mä muutan pois. Vaihdetaan Verollin puolella. Oliko sulla jotain sanottavaa? Ei mulla enää. Luojan kiitos. Silivati seilaa ja supituaa, me ollaan Kurahara-veljekset. Ja ikinä me ei tehdä ollenkaan, kun ei kiinnosta semmoset. Oulainen. Ei siis leipäfeimistä tuttu oululainen, niin kuin voisi järkevät ihmiset kuvitella. No niin, nyt on kesän yksi kohokohtia, mitä meiltä aina kysellään ja odotellaan. Se on tää kuuluisa kesäkunnan katsaus. Joka kesä me tästä eteenpäin aiotaan käydä tutustumassa yhteen kuntaan ja tänään valikoitu Oulainen, joka minun lukihäiriönsä luki oululaiseksi ja Jimille kerroin, että tällähän tehdään leipää, mutta Jimipä kertoi mulle, että leipä läpi kiinni. Nimenomaan. Omia. Kapteeni Suurleulle terveisiä, osaa varmaan kertoa, minkälainen tuttu tässä on kyseessä meillä. Mennäänpä tänne, niin saa kapu mahdollisesti valaista meitä kommenttikentässä. Kyllä Kapu varmaan tietää. Mutta joo, Oulaisista löytyy tällainen muistomerkkiveturi, Ukko-Pekka, 1012. Ukko-Pekka. Mikä Jimi on vetovoima Oulaisiin tässä vaiheessa? Oulainen vaikuttaa hyvältä kyllä on. Vaikuttaa lupaavalta. Tämä on siis täysin puolueeton tää Testicoloursin kuntakatsaus. Tää on, ainakin tulee olemaan. Kyllä. Tää varmaan tulee olemaan maksettu. Me mennään nyt kysyä kunnanjohtajalta, jos se antaisi meille 50, että me päästään takaisin sinne PPQ-paikkaan. Tosi laajat. Huomakkaa kuinka leveä tiet täällä on Oulaisissa. Täällä mahtuu kesäterassi. Tää on vitsin kiva. Me mennään arvioimaan seuraavaksi kesäterassi. Täällä me kesäterassin arvioi. Pistää hetkessä poikki, me palataan ehkä kesäterassista. Hei, stay tuned. Te ette tiedä mitä on tulossa Oulaisten kunta-arviointikanavassa. Pin. Ai. Mojito bar. Mojito bar. Mojito. Mojito bar. Nice. Herra Jumala. Tää on hieno mesta. Eikä me jotain nautita. Nautitaan ilman muuta. Tässä on maistus. Jää kahvi. Jallu.
Onko jääkahvia Vohvelle? Joo. Noniin. Paitsi mä otan jopa jääkahvin. Ai apua, kun näyttää hyvältä. Herra mun geeni. Kattokaapas tuota. Ai. Ai. Hyvä. No, mikäs muolueeto arvio meidän Jimpsillä näistä oulaisista? On tää ihan viimeistä päälle. Tää on viimeisen päälle. Ei ironisesti tosi kiva meininki. Tässä sä oot mieltä Vohvelista, oulaisista. Todella hyvä hokmasta. En todella. No niin. Me suositellaan. Oulainen on kärjessä ja se riittänee Oulaisen. Ja jos Oulaisen pormestari haluaa ottaa yhteyttä, niin meiltä saa niin. Kyllä Meiltä saa ilmakuvaa, mutta ei saa ilmasta kuvaa. Kalajoen hiekkasärkät. Köyhän miehen Costa del Sol. Päivää vaan Kalajoelta. Nämä ovat vain varjoja niistä miehistä, jotka lähtivät Lapista. Nyt he ovat eksoottisissa kohteissa Kalajoen hiekkasärkillä. Tervetuloa Joni Hiekkaan. Hyi! Onko sulla nimi Piekkaa Hillussa? No. Onko viikonloppu ees? Ees se taas. Se on edessä ja takana. Kiitos. Sulla ei olkapähkän punota enää niin paljon kuin... Mä luulen, että kohta saadaan sekin tilanne korjattua, että kohta punottaa olkapäät. Joo. Kiitos vaan huolenpidosta. Olkaa hyvä vaan. Itse. Oi. Vihaslahti, joka hän on toisinpäin lihasvahti. Sinnekö hän lähti? Onko Baywatch lihasvahti suomeksi? 3,4 kilsaa meinakko lähteä. Hyvin mollottaa. Viileäkö tuuli, mutta ei, kyllä ei sen pahempaa. Viileä setti. Kyllä niin kuin halu täytyy olla kova, että kastaudut. Mä vaan sen verran sanon. Kyllä se on. Ja halu on kova siis. No. No se on kyllä kiva kuulla. Mä olisin melkein voinut tästä porukasta kuvitella, että olisi ollut hienoa, kun olisit lähtenyt hattu päässä munasilleen tuonne vaan Lampsiin. Itse asiassa mäkin, mutta kun mä en toisaalta sitten halua viimeistä vetää putkasta. No ilmanen majoitus. Sehän sopii sun. Ei muuten ole huono. Säästeliäille matkabudjetille. Meikäläinen putkassa, niin ihmis olisi kerrankin mennä sellaiseen huoneeseen, minkä se itse haluaa. Näin se on. Siinä on digitaalinen zoomi täydellä 15. Ja se istuu keskellä järveä, katsokaa. Aika. Noniin, Kalajoen hiekkasärki on nyt koettu ja oli mukavaa, mutta oli kyllä matalaakin. Mä oon vähän matala. On tämmönen rantalomailija vähän niin kuin Pertti Pasanen, että kiva käydä rannalla, mutta mä siellä kauan tykkää olla. Pikadippi ja matka jatkuu. Jimppari haluaisi mennä tuonne Jukujukumaahan. Niin haluaisi. Mennä. Äänestäkää siinä alla. Tämä on interaktiivinen peli, tää kuin Hugo. Kohta painakaa tykkään-nappia, jos haluatte nähdä, kun ihmiset saa elinikäistä porttikieltoa ja vankeutta. Vankeutta. Funkin hoitolaitos. Mennäänköhän toi päästä? Mennään silleen pikaisesti, missä kerkiää pysyy pystyssä. Noin. Mä tunnen nää vihaavat katseet mun niskassa niinku douchebagit blogaajat kävelee täällä, mutta sitä me ollaan ja mitä emme tekisi teidän rakkaiden katsojien eteen. Varsinkin naapuri Seppo on kova jätkä. Se on kova jätkä. Seinäjoki, the river of walls.
Hotelli Rakesorsanpesä Seinäjoki. Ai. Noi, kato nyt, Mr. Ruumisaukko 2026 esittäytyy. Tässä sitä oltais taas. Kyllä. Arvakkaa, miskä se on niin. Miskä se on Mut tunnetaan Mr. Ruumisarkku 2025. Ruumiinaukko. Ai, Ruumiinaukko. Se on ehdolla persereikä. Kyllä. Ruumis. Voitti! Onneksi olkoon. Kiitos. Ootas, mä otan käden pois perseestä. Otettiin tämmönen luksusakkommodaatio tässä, mutta me tässä Imin kanssa vähän solmitaan nyt reissua loppuun ja nautitaan viimeiset kesälomot tällaista Leeserit. hointivoissusta. Haintivaissusta. Niin ei muuta kuin prost. Prost. Menis klyyväri. Eukeot 307. Joo, Seinäjoki. Varmaan moni provinssin kävijä tunnistaa ton surullisen marssi tuonne leirintäalueelle ja sitten sinne kuuntelee, kun teinit hinkkaa tosiaan farkkujen läpi ja kuuntelee Movetronia. Ai, onks mun nuoruudesta asiat muuttunut niin paljon? Ei, kyllä ne aika lailla samanlaisia. Kyllä ne taitaa olla jo. Siellä sisäreidet ihan kuluneena sitten kotiin. En tiedä, kaatosin pyörällä monta kertaa samaan paikkaan. Kauheat vesikellot molemmissa Kauheat vesikellot siellä, kun siellä on. Ja sitten on 2 euron kokoisia mustelmia sisäreidessä, kun siellä on innokkaat pojat yrittänyt osua, mutta ei ole osunut. Tai 2 euroa on liikaa euro. Mutta seinäjokelaisia kauhuhotellikokemuksia täällä on. Näytetään nyt teille. Täällä on totta kai Le Frige. Oiku missä se on? Frige. Helkama. Mä uskoisin, että tämä on ainakin provinssi ihmisten hyvin tuttu. Tässä on meidän Def Leppardin väriset lakanat. Ja unohdin jo toi juttu. Ja täällä on tietysti geisha-kuulia sitten innokkaimmille hotellin kävijöille. Ja siitä me jatkamme sitten suoraan tänne kuritushuoneelle, mitä myös suihkuhuoneeksi kutsutaan. Kello on 10:30. Niin se on, joo. Kato, kun tulee vielä hyvää taustasettiä. Seinäjoki deliveraa Tyrnevän kartano. On ilmeisesti backgroundina. Background on Tyrnevän kartanoja. Mutta väittäisin, että varmaan 22 astetta lämmintä vielä tällä illalla. On. Tosi lämmin ilta ja heinäkuun 19. päivä lauantaita eletellään tässä. Niin. Tätä sitten kiva muistella, kun on lunta lapioimassa ja pää kinkussa kiinni, joka on vielä uunissa. Niin. Mut joo, ei sen kummempaa. Kaikki haluaa suomalaiset keskustella säästä, niin jutellaan nyt sitten. Mitä mieltä sä oot säästä? Mamma moja! Mä se opin vähän paljon huonoida ja mulla pystyy tuttua tasapainoa, ei riitä tähän hommaan. Mutta tuli vähän koidettu. Nyt pysähdytään näin. Tää ei ole. Mä jätän sut lentää sille. Murto. Pääsette! Pääsee ilman muuta. Tälle videolle pääsee. Mut joo, ei mitään. Nähdään joskus. Come play with us. Nyt töihin. Koskikaro, Finland. Hei äijä, vedetään kättä. Äijä. Saavuimme Koskenkorvaan. Tästä nyt alkulähteellä käydä. Kansalaismaisemista ollaan puhuttu tässä koko reissun ajan, niin mikä sen kansallisempi maisema kuin Koskenkorva etiketti, jossa on 11 latoa. Ainakin mun muistaakseni vanhassa kossupullossa, niin missäkään se 11 ladon pelto on nyt sitten, mikä tää etiketti on inspiroinut. Missä tää Jumalten keidas on, jossa Koskenkorva lypsetään Koskenkorva-lehmistä. Onko täällä niitä? Meneköhän junaradalla junia? Mua päite. Tää on Koskenkorvan talo, Koskenkorvan tila, meidän sukutila ja tämä on Jaakko Koskenkorva. Aha, hei, Joni Järvinen, terve. Herra Jumala, täällähän oikein julkiksia se käsittelee. Siinä on kyllä. Joo, no sen verran pitää nyt tarkentaa, että emme viinatehdasta omista, vaikka sama nimi on. Joo. Ollaan naapureita. Koskenkorvan trahteerissa trahteerataan, eli kestitään vieraita. Trahteeri, okei. Sitä mä mietittiin, mitä trahteeri tarkoittaa. Joo, se tulee niin kuin moni
paikallisen murteen sana tulee ruotsin kielestä. Trakteera. Okei. Kestitä. Okei, kestitä. Tänne. Onko tää Koskenkorvan se etiketin, kun siinä, eikö se ole 11 latoa Koskenkorva? 11 latoa. Onko se miltä pellolta, onko se niinku perustuksen mihinkään, onko sitä enää, onko sitä olemassa se on taiteilijan näkemys tuosta Alajoen peltolakeuksesta. Alajoen peltolakeuksesta? Ilmajoella. Okei. Niin ihan just sellaista ei ole ollut. Juu. Sen tyylistä hyvin. Okei. Siellä. Onko sille vielä sille kansanuskomukselle tai sille urbaanille legendalle, mitä mä oon kuullut, että tuolta menee hana jollekin saunalle, josta saa kossua saunalla, vai onko tää urbaani huhu? Ei ole huhu. Ei ole huhu. Se on tossa, me ollaan nyt muutaman metrin päässä siitä hanasta. Ai. Mutta se on semmonen, että sinne mennään vasta sitten kun saunaa. Juu, sitten kyllä. Sen mä haluan tarkentaa, että se kossuhana ei tule sinne saunaan. Ja tää on nyt sitten niinku ihan kokemuksen perusteella. Se ei ole hyvä idea. Se on niinku huomattu. Joo. Ja jos se tulee Koskenkorvalta itseltään tää, niin sen pitää kyllä jokaisen suomalaisen silloin uskoa. Jos herra Koskenkorva itse sanoo, että Koskenkorvan kirkkaita ei juoda, kannata juoda lauteella, niin se kannattaa ottaa tosissaan. Täällä on jo. Alkaa ensimmäinen sauna. Voi vitsi. Ota päätä, tossa on kato. Ai että tääkin on hieno. Täällä on dippiallas. Ai jes. Aivan upea. Ja täällä kukot kiekuu vaan. Missä oli dippiallas? Tässä näin. Haluan nähdä sen kyllä. Täällä on hyyssi ja puut ja täällä on nuotiopaikat. Voi veljet, täällähän on pyhiinvaelluskohde numero 1. Täällä on ulkosuihku tossa. Vautsi. Mennään täältä, täällä kuuluu kukon kiekuntaa. Komea tukka. Komea. Samalla kuin mulla. Ei voi samaa sanoa mun tukasta. Jalasjärvi, Hiidenkirnu ja Speden muistomerkki. Skukvel. Ja Jonne. Olin liian kauan, kuunneltiin radiokiirunaa. Nyt jäi päälle naapureittemme kansalliskieli, eli riikiruotti. Otimme nyt tällaista kunnon droneotosta sitten tästä montusta, niin päästä sitten ihailemaan, miltä sinne tippuminen on tuntunut, jos olet ollut tuhma poika. Mä en tiedä, onko sitä te käytätte tällaisia rangaistustarkoituksia vai siinä heitetään sinne pohjalle ja pistetään katsoa Speden lentäviä luupeita 6 vuodeksi. Siinä on mun mielestä se on enemmänkin palkinto kuin mikään rangaistus, mutta pitääkö meitä jimpiä? Kyllä se vähän näin on. Tuo torni tossa on yhtä korkea kuin tuo Hiidenkirnun syvä. Täällä se on nyt se itse pääjehune. Mitäs Pertti Olevi Pasanen, iso idoli, hieno mies ja vielä keksijä, luonnonystävä. Postuumisti tullut tämä mahdollistaminen ja ilmeisesti Speden perikunta sitten auttanut. Erittäin siisti paikka. Suositellaan käymään. Ei tiedetä, miksei sinne pääse nyt niin kattoon sinne Kirnulle. Mutta se aukeaa vasta 12. Se aukeaa vasta 12. Joo, meillä on vähän aikataulullisia, mutta te pääsette näkemään sinne. Me ei päästy näkemään sinne. Mutta te pääsette, rakkaat katsojat, kirnuamaan.
Kirnuamaa. Hieno paikka muutenkin. Tuolla on joku hiekkamäkikin, tulkaas mukaan. Se ei se kaadu, niin ainakin se näyttää tyhmältä, kun se juoksee. Pohkeet muuten vieläkin sitä kiipimisestä on kipiät. No niin, siinä sitten olikin meidän reissumme tältä kertaa. Miltäs on lopputunnelmat? Lopputunnelmat on hyvä, että me ollaan nähty ihan älyttömästi tähän lyhyeseen aikaan maantietä ja hiekkatietä nielty. Paljon me ollaan nielty? 3500 varmaan. 500 tonnia, 3 maata, 3 hotellia, 1 telttayö, 1 yötön ajoyö, 26 tuntia. Paljon kohteita, paljon nähtävää. Suomi on edelleenkin kaunis maa. Muut on kanssa tosi mukavia, niin se on puolensa. On. Hei, kiitoksia kun olitte. Jos haluatte tämmöistä kontenttia lisää, niin ilmoittakaa, niin kyllä me varmaan vapaata järjestetään. Kommentoikaa sinne alle peukkua, kelloja ja niin eteenpäin. Mutta hei, näin. Me kiitetään. Oli erittäin mukava reissu teidän kanssa. Kiitos.